Eli tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me puhutaan vähän editoinnista. Me puhutaan siis editoinnista, joka on mitä todennäköisemmin aika varmasti lisääntymässä tällä kanavalla. Ja mitä mä tarkoitan lisääntymisellä on se, että nainen ja mies menee sänkyyn ja sitten sieltä tulee editoituja vauvoja. Mitä mä ajattelen, että mä voisin editoida? No, se on täysin teidän päätettävissä, että miten mä näitä videoita tulen jatkossa editoimaan. Ja siis mä ajattelin itse semmoista Mars Bar -tyyppistä editointitapaa. Tiedätte varmaan Mars Bar Vlogs, jos et tiedä. Mitä todennäköisesti linkki löytyy descriptionista, jos mä sen sinne muistan laittaa. Eli siis Mars Bar on semmonen englantia puhuva YouTubettaja, joka tekee itteni mielestä hyvin, todella hyvin editoituja vlogeja ja tälleen. Mutta mä en ajatellut vlogeja alkaa väsäämään, vaan mun editoitua Minecraftia aika lailla. Editoinnilla on suuri merkitys YouTube-kanavan kasvamisen kannalta. Ja aika paljon niinku mielenkiinnon, mitä YouTube-video herättää uusissa katsojissa. Joka on tällä hetkellä varmaan se, että aha, tää jätkä ei panosta paljon sen videoihin, enpä se katso, koska ei tässä ole mitään kiinnostavaa. Eli niinku uusille YouTubettajille, älkää tehkö sitä videota, mitä mä tein. Eli aloitan YouTubettamista suoraan silleen, että hei, mä teen videon, mä laitan sen intron, ja se on valmis. Vaan niinku panostakaa videoihin paljon enemmän, ja jos teillä riittää siis aika. Itse tykkään myös katsoa semmoisia videoita joskus, jossa ei ole minkäänlaista editointia, mutta siis Tabor on yksi hyvä esimerkki hyvästä editoinnista Minecraftissa. Ei nyt Minecraftissa sinne, mutta niin Minecraft-videoissa. Siitä tuli pienet tapot, mutta siis totta tosiaan aihevideotkin on ihan jees tälleen, mutta joo, mä en oikeastaan tiedä millaisia videoita mä aloin tekemään. Semmosia, jos tulee jotain hauskoja juttuja, kun mä puhun esim. Niinku Random Hunger Games-sarjaa niistä parissa. Ja sitten laitan siihen myös kaikkien tapot ja sitten loppusilaukseen. Vai aina puhun jostain tietystä asioista, jos on jotain ehdotuksia, kirjoittakaa kommentteihin. Mulla ei oikeastaan ollut muuta tälle videolle. Minähän seuraavassa videossa, se olisi sijasti. Ciao.